No niin, hyvää päivää ja tervetuloa tähän InPodi Suomen webinaariin. Ja tällä kertaa tänään meidän olisi tarkoitus keskustella InPodi-mittauksista ja kehon koostumusmittauksista yleensäkin, erityisesti tämmöisessä asiakkaiden sitouttamistarkoituksessa. Tämä aihealue niin on sen verran usein toistuva tuolla kentällä ja yksi sellainen hyvin keskeinen asia, mitä mietitään myös siinä suunnitteluvaiheessa, niin siksi meistä tuntuu, että halutaan jutella tästä ja toivottavasti saatte tästä jotakin ideoita tai ajatuksia siihen omaan toimintaan tai sen suunnitteluun. Ja tämä tosiaan ei edellytä taustatietoa InPodista. Me lyhyesti tuossa alussa esitellään. Siinä voi olla vähän tuttua juttua, jos olet jo tuttu InPodin kanssa, mutta pyritään sen jälkeen siinä pääsemään semmoiseen keskusteluun ja mulla on tässä kollega Touko matkassa, niin saadaan vähän useammanlaisia näkemyksiä sitten ja havaintoja tuolta asiakasrajapinnasta. Ja tavoite on noin puoli tuntia tähän esitysvaiheeseen käyttää. Sitten jos on kysymyksiä, niin niitä tosiaan mielellään käydään läpi siinä esityksen lopussa. Ja meillähän on tuo chatti-ikkuna tuossa käytössä, niin siihen voi jo tässä sitä mukaan, jos tulee ajatuksia, kommentteja tai kysymyksiä, niin laita ihmeessä siihen chatti-ikkunaan, niin me palataan niihin sitten tuossa esityksen lopussa. No, tämän päivän esityksen sapluuna on tämmöinen, eli katsotaan tosiaan lyhyesti ensin noita perusteita InPodi kehon koostumusmittauksista ja sitten jutellaan näistä. Me käytetään tässä valmennusasiakkaita nimittäjänä, koska se on semmoinen yhteinen tekijä, että se voi olla liikunta-alalla tai terveysalalla, ravitsemusneuvonnassa, hyvin monenlaisessa käyttöpaikassa, mutta silti se valmennus jollain tavalla koskettaa sitä asiakaskohtaamista silloin, kun näitä mittauksia tehdään. Ja käydään läpi vähän, minkälaisia haasteita noihin tilanteisiin liittyy ja sitten toisaalta, mihinkä siinä haetaan ratkaisuja ja työkaluja näiden InPodi-mittausten kautta. Ja sitten katsotaan tosiaan vähän käytännössäkin, että mitenkä noita mittauksia pystytään siinä hyödyntämään missäkin kohtaa. Ja no, lopuksi on maininta vinkkeistä, että tämä on ehkä semmoinen tavoite tässä tämän päivässä esityksessä, että kun nämä käyttötavat on hyvin kuitenkin yksilöllisiä, niin me ei anneta mitään yhtä sapluunaa, että näin kannattaa toimia, näin täytyisi toimia, vaan se on enemmän, että sitten katsotaan aina käyttöpaikkakohtaisesti näitä asioita ja me voidaan jakaa semmoisia ideoita ja ajatuksia, mitä tuolla kentällä herää. Mutta uusille vieraille niin lyhyt esittäytyminen tähän alkuun. Eli minä olen tosiaan Antti Pajunen ja toimin tämän InPodi-jakeluyrityksen yrittäjänä täällä Suomessa. Olen InPodin kanssa toiminut tuolta 2009 vuodesta alkaen ja hyvin monipuolisesti hoidan näitä InPodiin liittyviä asioita tuolla kentällä ja sitten tuonne maailmalle päin. Ja sitten mulla on tosiaan Touko kollega mukana tässä webinaarissa ja esittäytyisitkö Toukokin tässä kohtaa? Joo, mielellään. Niin olen tosiaan Pajusen Touko ja asiakkuuspäällikkönä työskentelen. Nyt alkaa 5 vuotta olla täynnä työkokemusta tässä pestissä ja toimenkuvaan kuuluu meillä myynti, eli myyn näitä mittareita, ammattikäyttöön näitä InPodeja pääasiassa menee tuonne B2B-sektorille
ja sitten parhaani mukaan pidän samalla nykyiset asiakkaat tyytyväisenä ja tuen Anttia erilaisissa kehittämisprojekteissa. Mikkelistä käsi käytännössä hoitelen hommia ja täällä on muutama vuosi tullut nyt asustettua perheen kanssa. Joo, kiitos. Meillä on tosiaan tämmöinen vähän hajautettu organisaatio, että mulla on täällä Kuopiossa toimipaikka ja täältä löytyy varastot ja toimitilat ja Touko on Mikkelissä ja sitten meillä on tuolla Valkeakoskella on huoltohenkilön lähtöpaikka. Mutta tämä on aika toimiva systeemi, koska meidän asiakkaatkin on aika tasaisesti ympäri Suomea sijoittunut. No lyhyesti, mikä tämä InBody on, niin tosiaan ammattikäyttöön tarkoitettujen kehon koostumusmittalaitteiden markkinajohtaja. Eli InBody on sekä tuotemerkki että yrityksen nimi, tämän valmistaja yrityksen nimi. Ja nämä InBody-laitteet niin tarjoaa jopa yli 40 muuttujaa sitä kehon koostumuksesta ja tilasta. Ja ominaista näille on se nopeus ja sitten tarkkuus ja helppous, että tällä saadaan kliiniseen käyttöönkin käyviä tuloksia, mutta niitä pystytään keräämään tuolla kenttäolosuhteissa, mikä monella vaihtoehtoisella menetelmällä ei sitten ole mahdollista. Ja meidän asiakkaisiin Suomessa niin kuuluu jo yli 700 alan toimijaa. Ne voisi yleistää sillä tavalla, että aina jos on kiinnostuksen kohteena elintavat ja kehossa tapahtuvat muutokset, niin siellä löytyy sitten myös InBodyn käyttäjiä. Ja meidän tavoitteena on tosiaan viedä tätä alaa eteenpäin ja edistää semmoista tervettä kehitystä, että olisi mahdollisimman tarkkoja mittalaitteita käytössä ammattilaisilla ja sitä kautta tuetaan sitten heidän työtään. Sitten minä voin kertoa vähän tuosta InBody-mittauksesta vielä tarkemmin, eli kyseessähän on bioimpedänssimittausmenetelmään perustuva mittaus, jossa määritetään kehon koostumus. Käytännössä se onnistuu sen perusteella, kun kehon eri kudokset johtaa sähköä eri tavalla, ja mittauksessa johdetaan jalkapohjia ja sitten kämmenten väliltä käytännössä se sähkövirta kehon läpi. Ja tulos saadaan kehon osakohtaisesti, eli raajat erikseen ja keskivartalo erikseen. Ja tosiaan nopea ja helppo menetelmä kyseessä, alle minuutissa. Tyypillisesti tuo mittaus onnistuu, vähän tässä eroja laitemallikohtaisesti. Ja tosiaan muuttujia saadaan se jopa 40. Käytännössä noista 40 muuttujasta sitten valitaan ne kulloiseenkin käyttötarkoitukseen sopivimmat, mitä käytetään ja mihin keskitytään siinä tulosten tulkinnassa. Mahdollista korvata muita menetelmiä, ihan yksinkertaisimmillaan puntaria ja mittanauhaa päästään huomattavasti syvällisemmälle tasolle mittauksissa. Sitten kehon koostumuksen määrittämiseen, mitä käytetään vaikka vedenalaispunnitusta tai ihopoimumittausta, niin InBody etu näihin verrattuna on se helppous, että saadaan helposti ja mukavasti ja nopeasti se kehon koostumus määritettyä melkein missä vaan, että näitähän tehdään esimerkiksi urheiluliikkeissä ja monennäköisissä paikoissa, että ei vaadi sellaista mitään erityistä spesiaalitilaa, kunhan sisätilassa päästään se mittaus suorittamaan. Jotkut kyselee, että pitääkö riisuutua, niin sukathan siinä otetaan pois, paljain jaloin tehdään, mutta vaatteet päällä, niin mittaukset. Ja saadaan myös sellaista tietoa, mitä muilla menetelmillä on vaikea saada tai ei saada lainkaan, esimerkiksi kehon nestetasapainosta. InBodyhan pystyy erottelemaan kehosta solun sisäisen ja ulkoisen nesteen, ja tämän avulla saadaan se nestetasapainotietoon. Käytännössä nähdään, että onko siellä kehossa turvotusta vai ei. Ja jos sitä turvotusta bongataan, niin päästään seuraamaan, että mihin suuntaan ja miten se asiakkaalle sitten kehittyy seurantatyössä. Ja käytetään myös kliinisessä käytössä ihan tuolla sairaalamaailmassa ja esimerkiksi tutkimussektorilla.
Sitten päästään tähän varsinaiseen aiheeseen, eli asiakkaiden sitouttamiseen ja sen haasteisiin. Moni varmasti tunnistaa tämän haasteen hyvinvointi- ja liikunta-alalta, että moni asiakas aloittaa tosi innostuneena ja motivoituneena, mutta sitten se innostus jossain vaiheessa lässähtää. Tämä on ainakin itselle tosi tuttu ihan omakohtaisesti, että aloitin kuntosaliharrastuksen joskus 16-vuotiaana. En ole pysynyt laskuissa, kuinka monta kertaa olen sen lopettanut ja uudestaan aloittanut. Viimeisimpänä nyt viime keväänä aloitin taas ja nyt olen saanut se ilokseni pidettyä. Sen motivaation ja näitä syitä siihen, että minkä takia ihmisillä välillä se innostus lässähtää, niin niitähän on lukuisia. Elämäntilanteet ja muut, mihin ei läheskään kaikkia palvelutarjoajana pystytä vaikuttaa. Mutta sitten siellä on se siivu, mihinkä me pystytään vaikuttaa, ja InBody ylipäätänsä mittaaminen on yksi tämmöinen osa-alue, millä me pystytään tähän asiakaspitoon positiivisesti vaikuttamaan. Ollaan tuohon listattu muutamia näkökohtia, mitä meillä nousi tähän liittyen esiin. Ensimmäisenä on nuo realistiset tavoitteet, että määritetään sille ohjattavalle asiakkaalle sellaisia tavoitteita, mitkä on oikeasti mahdollisia saavuttaa järkevässä aikaikkunassa. Sitten jos asiakkaalla on epävarmuutta niistä tavoitteista tai tuloksista, niin se luonnollisesti laskee sitä motivaatiota. Ja jossain tilanteessa voi olla tämmöinen, että jos seurataan esimerkiksi pelkkää painoa ja asiakkaalla saattaa kehossa samaan aikaan lihasmassa kasvaa, rasvamassa vähentyy, positiivisia juttuja tapahtuu, mutta jos ne jää huomaamatta, niin se on tietenkin tosi kurja juttu ja silloin menetetään se mahdollisuus motivoida tällä datalla asiakkaat, jos ei sitä koskaan mitata ja saada tietoa. Me koetaan, että tällaiset mitattavat tulokset, jos InBodysta puhutaan, niin se voi olla vaikka InBody-pisteet tai lihasmassan määrä tai rasvaprosentti, niin toimii palkintona sille asiakkaalle. Eli ollaan tehty kovaa työtä ja treenattu monta kuukautta ja toimittu saatujen ohjeiden mukaan, niin sehän on palkinto siinä vaiheessa nähdä, että nyt se on saavutettu. Se on mulle määritetty, itselleni tai valmentajan mulle määrittämä tavoite. Saadaan jotain konkreettista ja mustaa valkoisella palkinnoksi siitä uurastuksesta. Toki se voi olla myös vaikka 100 kiloa penkistä tai näitä mitattavia asioita on paljon muitakin, mutta silloin kun tavoitteena on se kehon koostumuksen muokkaus, niin silloin InBody on siihen loistava tavoite, mikä voidaan asettaa ihan konkreettisesti. Tuleeko Antti sulle mieleen lisättävää tähän teemaan liittyen? No, mulla tulee mieleen se suunnitelmallisuus tuossa toiminnassa, että kun tässä tosiaan paljon liittyy tämmöisiä psykologisia juttuja tähän aihealueeseen ja sitten kun mä mietin niitä käyttöpaikkoja, mitkä eniten hyödyntää InBodya ja hyötyykin siitä eniten, niin aika usein siellä on taustalla joku semmoinen toimintatapamalli, mikä on kehitetty. Et se ei ole vaan sille, että tehdään, jos joku asiakas haluaa mittauksen, niin tehdäänpäs yksi mittaus. Vaan siinä tavallaan päästään alussa heti mielekkäämpään keskusteluun sen asiakkaan kanssa ja varmistetaan, että ne tavoitteet oikeasti on mielekkäitä ja niin kuin Touko sanoi, niin realistisia saavuttaa. Ja siinä samalla perataan sitten sitä, että mistä me keskustellaan esimerkiksi puolen vuoden päästä. Että se ei jää pelkästään semmoiseen fiiliskeskusteluun sitten, vaan pystytään tukemaan sitten siellä, kun on edetty asioissa, niin tällä mitatulla tiedolla niitä seuraavia askelia. Se liittyy oikeastaan näihin moneen useampaan näistä listatuista näkökulmista tuo asia. Kyllä. Joo, mä voisin kertoa vähän tuosta, vielä jos katsotaan tuota työkalua tarkemmin, niin pari sanaa tuosta toteuttamistavasta. Eli perinteisestihän näissä laitteissa aina on se A4-paperilomake, mikä printataan mittauksen jälkeen. Ja nyt
nyt viime vuosina tässä niin on kyllä myös tuo sähköinen toteutus yleistynyt huomattavasti, että nämähän saadaan tuonne puhelinsovelluksiin ja sähköiseen muotoon, että se ei ole ainut mahdollinen enää tuo paperilomake, mutta monet tykkää siitä käyttöliittymästä. Ja ehkä tässä haluaisi sitä tuoda esille, mitä sitten jos lähtee tekemään mittauksia, niin siinä voi olla kova into mitata paljon ja ottaa kaikki irti tavallaan, mitä mittarista saa. Mutta usein sitten tuntuu myös siltä, että siinä olisi hyvä semmoinen annostelu pitää mielessä, että mikä on oikea annos tietoa missäkin tilanteessa. Että se näkyy esimerkiksi siinä, että tuonne lomakkeen oikeaan laitaan, kun me voidaan valita laitteen asetuksista noita muuttujia, niin helposti tulee kiusaus, että pistetään kaikki mahdollinen, mitä sieltä koneesta saadaan irti. Mutta sitten kun ajatellaan sitä tilannetta, missä ollaan, keskustellaan näistä asioista asiakkaan kanssa, niin sinne ei kannatakaan laittaa ihan kaikkea, vaan kannattaa usein se rajallinen huomiokyky niin kohdistaa niihin keskeisimpiin asioihin ja niihin, mitä sitten ollaan valittu seurattaviksi muuttujiksi. Ja vielä tähän liittyen tulee mieleen se, että tuohan ei ole silleen ainut mahdollinen toimintatapa tuo, että annetaan tuo raporttilomake asiakkaalle. Että on myös semmoisia käyttötilanteita, missä voi olla ihan perusteltua, että tehdään vaan se alkumittaus ja ei annetakaan lomaketta tai seurantamittaus yhtä lailla. Ja se voi olla, että ne mittaustiedot on esimerkiksi sillä ammattilaisella siellä tietokoneella tai pilvessä ja sitten harkinnan mukaan sieltä poimitaan yksittäisiä muuttuja, mitä halutaan sitten asiakkaan kanssa käydä läpi. Ja tämä liittyy siihen, että miten ihmisissä on isoja eroja, että miten suhtautuu mitattuun tietoon, että osa nimenomaan kaipaa sitä. Ja sitten osa välein läpi, niin se voi olla ihan yhtä arvokasta. Ja tuosta lomakkeesta, niin mä oon tuohon korostanut noita yleisimmin käytettyjä osioita tässä sitouttamisnäkökulmassa. Ja Touko tuossa aikaisemmin jo vähän liippasit tuohon, että miten siellä voi tapahtua niitä tilanteita, että se paino ei näytäkään sitä odotettua muutosta. Eli tosiaan jos lihasmassa kehittyy ylöspäin ja rasvamassa kehittyy alaspäin, niin paino ei ole pakko muuttua kovinkaan paljon. Ja senpä takia tuossa ensimmäinen korostettu kohta on tuo lihasrasvadiagnoosi. Eli verrataan sen paino ja lihasmassa ja rasvamassan keskinäistä suhdetta. Tämä korostuu siinä alkukartoitustilanteessa, eli me pystytään nopeasti tunnistamaan sieltä se profiili, missä mennään ja mihin täytyy siinä keskustelussa kiinnittää huomiota, että onko se lihasmassan pienuus esimerkiksi se asia vai sitten onko se lihasmassa jo hyvällä tasolla ja rasvamassan vähentäminen olisi toinen tavoite. Eli lähtötilanteessa tärkeä, mutta sitten myös niissä seurantamittauksissa, että nähdään ne trendien muutokset, mitä siellä tapahtuu sen painon takana. Ja samaan aiheeseen liittyy aika suoraan myös tuo rasvaprosentti. Että sehän mittaa sitä painon ja rasvan ja lihasmassan käytännössä suhteen kehitystä, mitä niin ikään ei nähdä suoraan sieltä painosta. Ja sitten, että päästään näistäkin vielä pidemmälle siinä keskustelussa ja tilannekartoituksessa, niin meillä tulee vastaan tämä kehon tasapainon tai lihastasapainon osio, missä me pystytään arvioimaan, että onko sitä lihasmassaa hyvä määrä kaikissa näissä eri kehon osissa. Ja sitten toisaalta, onko siellä
puolieroja kehossa, että onko ylä- ja alavartalo sopusuhtaisia tai sitten oikea ja vasen puoli keskenään. Ja sitten tätä käytetään kyllä usein, jos halutaan semmoisia yksityiskohtaisia tavoitteita tai on mikä tahansa semmoinen tavallaan poikkeustilanne siinä taustalla, lähtötilanteessa joku vamma esimerkiksi tai muuten kehittynyt puoliero, niin tuolla päästään tehokkaasti seuraamaan sitä, että mitä siellä tapahtuu ja saadaanko sitä haastetta korjattua. Ja sitten vähän laitemallista riippuen, tässä päästään vielä tästäkin pidemmälle, eli me nähdään noita nestetasapainoarvoja sieltä eri keho-osista, eli se mittaa sitä kudoksen laatua käytännössä, että minkä laatusta se kilomäärä on. Ja sitten jos mennään vielä tässäkin askel pidemmälle, niin puhutaan tuosta vaihekulmasta, mikä mittaa solujen eheyttä ja hyvinvointia. Ja siitäkin saadaan tulokset kehon osakohtaisesti. Eli hyvin pitkälle voidaan tuossa mennä, mutta nämä on aina tapauskohtaisia, että missä tilanteessa mennään noin pitkälle. Ja sitten tuolla oikealla ylhäällä on tuo viskeraalinen rasva, eli siinä määritetään tuo vatsaontelossa oleva rasvan määrä. Ja harmaalla soikiolla on normaali alue ja musta täppä on tämä henkilön mitattu arvo. Siinä 100 neliösenttiä, eli tuo vaakaviiva kuvaa semmoista tavoitearvoa, että se on hyvä, jos se saa pidettyä alle sen 100 sen iästä riippumatta. Mutta niin kuin tuosta harmaasta soikiosta nähdään, niin se keskimäärin ihmisillä pyrkii menemään yli tuon tavoitteen. Jossain tuolla 50 ikävuoden tienoilla keskimäärin. Ja tämän nyt halusin nostaa tähän asiayhteyteen korostettuna, koska tuo on semmoinen erityisesti niihin elintapoihin liittyvä muuttuja. Ja aika hyvä semmoinen, voisi sanoa, että summa muuttuja niistä elintavoista, että sitä harvemmin vahingossa saa tuonne harmaan alareunoille. Ja sitten toisaalta, jos siellä on haasteita elintavoissa, niin siellä voi olla yllättävän korkeitakin arvoja, vaikka muuten ei olisi ylipainoa tai useinhan nämä liittyy sitten just elintapojen muutoksiin, että siellä voi se mitattavaakin ruveta, hyvin usein rupeaa spontaanisti kertomaankin tuossa kohtaa, että mistä se todennäköisesti johtuu, että monta kertaa on kuullut, että on perhe-elämässä oli jotakin muutoksia tai työelämässä isoja muutoksia ja silloin se muutos lähti tuossa liikkeelle. Ja toi on myös semmoinen terveyden ja hyvinvoinnin kannalta niin keskeinen muuttuja, että saada sitä pidettyä hyvällä tasolla tai pienennettyä, jos se on haasteena. Ja se verraten nopeasti reagoi myös niihin elintapojen muutoksiin. Et sen takia se voi olla, että sitä kannattaa usein seurata yhtenä ensimmäisistä muuttujista. Mitä mieltä Touko olet näistä nostoista? Tuleeko sulla mieleen jotain, mitä haluaisit lisätä tai kommentoida? Noihin muuttujiin tai sitten tähän käyttötapaan liittyen. No tuossa on tosiaan varmasti noita keskeisimpiä muuttuja, on siitä ihan samaa mieltä, mitä tuossa myös sitouttamistyöskentelyssä niin käydään läpi, mutta ehkä sitä just korostaisin vielä kerran, että hyvin pitkälti käyttötavasta liittyen, että mikä on se kellekin tärkeä muuttuja seurattavaksi. Ja jos sitouttamisesta puhutaan, niin myös se, että mikä sitä asiakasta motivoi. On huomannut, että InBody-pisteet esimerkiksi motivoi tietyn tyyppisiä käyttäjiä ihan tosi paljon, että pääsee seuraamaan pisteitä, niistä näkee sitä omaa kehittymistä, että käytännössä jos lihasmassa kasvaa ja jos InBody on tunnistanut pudotettavaa rasvamassan tarvetta, niin jos siinä etenee, niin pisteet kasvaa ja nousee. Se voi olla tosi motivoiva tietylle käyttäjäprofiilille ja auttaa myös sit siihen treenaamiseen, sitoutumiseen ja myös siihen InBody-mittauksen sitoutumiseen. Sitten kun sieltä löydetään ne itselle mielekkäät muuttujat seurata. Kyllä, nimenomaan.
Ja niin kuin tuossa viittasin noihin nestetasapainoihin, niin se on ehkä yksi semmoinen muuttuja, että tavallaan se ei niin kuin kaikkia kosketa samalla tavalla. Että jossain tilanteessa se voi olla, että mittaaja näkee, että ne on kaikki normaaleja, ja sitten ei välttämättä sano sen enempää koko asiasta sille mitattavalle. Mutta sitten taas jollakin toisella henkilöllä se voi olla ihan ykköshaaste, että jos siellä on nestetasapainot pahasti vinoutunut, niin se voi olla jopa se tärkein ensimmäinen tavoite saada ne kuntoon. Kyllä. Jos mietitään vaikka kuntoutuja asiakasta, niin se on varmasti just semmoinen keskeinen seurattava. Joo. Ja nyt kun tuossa katoin tuota lomaketta ja mitä mä en ollut ympyröinyt, mä en ollut tuota painokontrollia korostanut nyt tässä yhteydessä, mutta nyt tuli mieleen, että ehkä sitä olisi hyvä mainita vähän tästä peruslogiikasta, että mikä tässä on, että kun me saadaan tämmöinen InBody-lomake, niin tässähän ei käytetä mitään semmoista ikäkerrointa tai hyvitystä, että vaikka 40-vuotias, niin sen ei tarvitsisi noissa normaalialueissa niin olla samassa rasvaprosentissa kuin 25-vuotias, vaan ne on samat aikuisilla. Ja tämähän toimii aika hyvin tosiaan aikuisilla ihmisillä, mutta sitten on myös semmoisia tilanteita, että jos on hyvin korkeassa iässä, niin silloin meillä voi tulla painokontrollissa olla semmoisia käytännössä liian isoja miinusmerkkisiä kontrolliarvoja. Eli kun siinä laite määrittää tämmöisen ideaalipainon ja sitten kontrolliarvot, että millainen muutos olisi painossa ja erikseen rasvassa ja lihaksessa, jos tähtää siihen ideaalipainoon. Niin siinä täytyy pitää mielessä tuo, että sekin täytyy suhteuttaa siihen henkilön tilanteeseen. Että ei ihan silleen sokeasti voi tavoitteita aina ottaa noista mittauksista. Toki tuo lihaskontrolli olisi tosi arvokas kaiken ikäisille, että mitä pidempään sen saa piettyä lähellä nollaa, niin se olisi tosi hieno juttu. Tuosta päästään just siihen valmentajan merkitykseen, että asetetaan niitä henkilökohtaisesti realistisia, fiksuja tavoitteita. Sitä me monesti korostetaankin kun suunnitellaan toimintamalleja ja hinnoitteluja ja tämmöisiä, niin sillä on oikeasti arvo sillä mittaajalla. Että tämä vähän koskettaa sitä aihealuetta myös. Se ei ole sama asia, että jos saat on printin pelkästään käteensä ja sitten 2 tuntia käyttää sieltä, yrittää niin kuin käydä itsenäisesti läpi kaiken tiedon. Ja sitten on tietysti mikä täytyy vielä tässä yhteydessä nostaa, on se kehityksen seuraaminen. Eli mehän voidaan tehdä sitä hyvinkin helposti tuolla puhelinsovelluksilla. Se rupeaa sinne piirtämään grafiikkaa ihan muuttujalta, mihinkä ollaan menossa. Tai sitten me voidaan tuossa lomakkeella tarkastella sen henkilön kehitystä tuolla lomakkeen alareunassa olevilla muuttujilla. Että tämä on usein tärkeää, että sen täytyy olla helppoa sen seurantakäytön ja se ei ole sen varassa, että oliko tallessa se aikaisempi mittauslomake. Mutta siihen on tosiaan monta toteutustapaa nykyään. Ja tuntuu, että aina on kyllä löydetty hyvä malli sitten tehdä sitä. No sitten muutamia sanoja tuosta kehonkoostumusdatasta ihan käytännön asiakastyössä. Niin suositetaan vahvasti tekemään InBody-mittauksia jo heti ensitapaamisessa. Monesti se ei välttämättä ole asiakkaalla siinä kohtaa ekana mielessä, joka liikuntaharrastuksen pari on tullut, että haluaisi kehonkoostumuksensa heti tietää. Voi olla viimeinen asia, mikä on siinä kohtaa mielessä. Mutta tosi arvokas tieto ottaa siinä kohtaa talteen. Niin kuin Antti sanoi, niin voi laittaa vaikka mappiin talteen sille valmentajalle, että sen arvo saattaa tulla vastaan sit vasta myöhemmin.
Sitten kun on tehty muutama kuukausi hyvää työtä ja siinä kohtaa katsotaan, että mitäs kehossa on tapahtunut, niin me vaan tarvitaan se lähtöpiste. Että se mun mielestä kannattaa ottaa ja hyvin kriittisesti miettiä, että kansiiko siinä kohtaa vielä euroja pyytää, että se on varmasti se arvo tosiaan monesti siellä vastassa vasta myöhemmässä vaiheessa, mitä se eka mittaus tuo. Ja lisäksi toki esitellään sitten tämä mittauspalvelu aina asiakkaille luontevasti tätä kautta, jos semmoinen on käytettävissä. Tuosta puhuttiinkin, että priorisoidaan ne keskeiset mittausmuuttujat, mitä on mielekästä siinä käyttösovelluksessa seurata. Tosiaan oikea laita kokonaan muokattavissa, sieltä voi poistaa muuttujia tai sitten sinne voi lisäillä niitä muuttujia. Muuttujia, niin saadaan siitä sitten käyttötarkoitusta palveleva. Sitten on tuo kohta rakenna luottamusta, tuota arvoa. Tässä on mulla taustalla semmoinen ajatus, että silloin kun me tarjotaan se kehon koostumusmittausmahdollisuus ohjauspalvelussa, niin itse koen, että se on myös osoitus siitä, että valmentaja itse luottaa siihen metodiin ja on valmis kattamaan asiakkaan kanssa ne tulokset sitten muutaman kuukauden tai puolen vuoden, mikä aikaikkuna onkaan, niin kuluttua yhdessä asiakkaan kanssa. Siinä näytetään toteen se, mitä asiakas on tehnyt, jos hän on suorittanut sitä ohjelmaa, ja yhtä lailla se valmentajan ammattitaito ja osaaminen sitten, kun sinne tavoitteeseen on päästy. Ja tämä tietenkin sillä edellytyksellä, että puhutaan semmoisesta valmennuksesta, minkä tavoitteena on se kehon koostumuksen muokkaaminen. Joo. Minulla tuli mieleen tuossa semmoinen näkökulma vielä, että noissa alkutapaamisissa niin semmoinen yksi arvohan tässä on myös, että tämä tuo semmoisen konkreettisen elementin siihen tapaamiseen. Että, koska muutenhan siinä on paljon tämmöisiä vähän niin kuin abstrakteja elementtejä, että on se henkilön tutustuminen ja suunnitelmista, tavoitteista keskusteleminen. Ja usein se voi olla tosi hyvä lisää, että siinä oikeasti saa käteensä tämmöisen mittausraportin, mikä on ihan käsin kosketeltava asia. Ja varsinkin kun se tähän liittyy siihen, mitä ollaan tekemässä ja mihin ollaan sitoutumassa, niin se tuntuu erittäin luontevalta antaa siinä tilanteessa. Sitten tässä on vähän vielä jatkosta, eli sitten kun ollaan alkuun päästy, niin määritetään sopiva mittausväli. Me käytetään yleensä, kun kysytään, niin 1-6 kuukautta sopivana mittausvälinä. Käytännössä riippuu siitä, että miten isoja muutoksia sillä kehon koostumuksessa on odotettavissa. Jos ne muutokset on tosi isoja, niin voi olla jopa se kuukausi. Sitten jos muutokset on hyvin pieniä, niin silloin lähdetään sitä puolesta vuodesta. Tyypillinen on semmoinen 2-3 kuukauden välein, että siellä oikeasti ehtii tapahtua jotain sitten mittauskertojen välissä. Tähän liittyy myös tuo mittaustilanteen vakioiminen, että vakioidaan se mahdollisimman vertailukelpoiseksi se mittaushetki silloin, kun sitä seurantaa tehdään. InBody-mittaukseen vaikuttaa vatsassa oleva ja suolistossa oleva tavara, miksi sanotaan aines, niin suositus on tehdä mittaukset tyhjällä vatsalla just tämmöisessä vakiotilanteessa. Tyypillisesti suositetaan, että aamulla ennen lounasta mahdollisimman tyhjällä vatsalla vessakäynnin jälkeen ennen fyysistä rasitusta. Tämän tyyppisessä olosuhteessa ja sitten vakioidaan siihen samanlaiseen olosuhteeseen ne jatkomittaukset, niin saadaan mahdollisimman tarkkaa dataa, että mitä sillä kehossa tapahtuu. Sitten päästään muodostamaan niitä mielekkäitä tavoitteita jatkotapaamisiin tätä kautta, kun saadaan näitä seurantamittausasiakkaita. Ja koen, että ne kohtaamiset, jossa käydään sitä hyvinvointikeskustelua, ne ei ole pelkästään InBody-mittausta, vaan ennen kaikkea niitä hyvinvointikeskusteluja, niin on tosi arvokkaita ja ne on just niitä sitouttamisen hetkiä kanssa. Kohdataan se asiakas ja kuulostellaan, että mitä kuuluu, miten menee ja onko treeni tuottanut tai ylipäätänsä ohjauspalvelu tuottanut toivotunlaisia tuloksia. Ja jos ei, niin voidaan yhdessä miettiä, että pystyttäisikö jotenkin jeesimään siinä asiassa. Niin merkittävä sitouttamisen mahdollisuus. Sitten nostin tähän vielä
tiivistelmä asiakaskertomuksesta. Tämä on julkaistu meidän nettisivulla. Haastattelin TFV Kilon Antti Halkoa tämän vuoden alkupuolella ja valitsin sillä tämän esimerkin, kun heillä on vähän tämmöinen poikkeava omasta mielestä hyvin freesi tapa käyttää InBody-mittausta osana heidän työtä ja myös tässä sitouttamisessa. Mutta siis TFV Kilo on tämmöinen hyvinvointiin keskittyvä kuntosali, tarjoavat yksilöllistä valmennusta yhteisöllisessä valmennusporukassa siellä ja mittaavat asiakkaita monipuolisesti myös muuten kuin InBodylla ja perusteeksi kertoivat, että saavat sitä kautta konkreettisia tuloksia ja onnistumisen kokemuksia. Itse tykkään tuosta onnistumisen kokemuksia termistä, että vähän sama kuin me puhuttiin aiemmin, että se on se palkinto, että pääsee näkemään vaikka ne parantuneet InBody-pisteet tai mitä seurataankaan, niin just tämmöisiä kokemuksia päästään tarjoamaan ja motivaatiota sitä kautta ruokkimaan. Ja heidän mukaansa kehon koostumusdata auttaa asiakkaita ymmärtämään sitä kehitystä monipuolisesti, motivoi pitkäjänteiseen harjoitteluun ja auttaa tekemään parempia valintoja oman hyvinvoinnin edistämiseksi. Sitten otin tuohon lainauksen tältä Antilta, että tarjoavat kertamittauksen siellä ja sitten sen lisäksi vuosijäsenyyden. Ja tämä vuosijäsenyys on semmoinen, mitä on harvemmin vielä tullut vastaan itsellä, mitä on katsonut näitä InBody-mittauksen tarjoamismahdollisuuksia. Mutta siinä on kanssa mun mielestä hyvä näkökulma tähän asiaan ja sitouttamiseen, että tarjotaan se mittauspalvelu pysyvänä etuna jäsenten käytettäväksi, saavat rajattomasti käyttää vuosimaksulla. Heillä on siellä ohjaajat, jotka pystyy auttamaan, mutta sitten pystyy myös itsenäisesti itsepalvelulla näitä mittauksia tekemään välissä. Saa jokainen seurata itselleen sopivimmalla tahdilla sitä mittausta ja sitä kautta niin pääsee seuraamaan harjoittelun vaikutusta kehossa ja uskon, että toimii myös erottautumistekijänä ja kilpailutekijänä tai tämmöisenä kilpailuetuna, kun on tämmöinen mahdollisuus, että saadaan pidettyä ja haluttua palvelua asiakkaille tällä tavalla tarjota. Mitä Antti tuumaat tuosta? Onko sulla lisättävää tai kommentoitavaa tähän heidän käyttötapaan? Joo, siis hyvin samalla linjalla just minusta toi on hyvä esimerkki just tämmöistä paikasta, joka katsoo sitä laajemmin sitä kokonaisuutta, että mikä tämä mittaamisen merkitys on siinä. Että se ymmärretään paljon pidemmälle kuin vaan se, että onko se hinnastossa X euroa se kertamittaus. Että se ei saisi jäädä siihen se suunnittelu. Ja sitten kun sitä tälleen jalostetaan pidemmälle, niin minusta on just nuo tommoset vuosijäsenyydet ja nämä tulee siellä sitten vastaan, että se voi olla just sitä, mitä oikeasti haluttaisiin niille asiakkaille tarjota. Että se voi sitten hyödyttää enemmän niin molempia, sekä sitä loppuasiakasta että sitten sitä palveluntarjoajaa. Kyllä. Itse tykkään tuollaista hybridimallista, että on olemassa se apu ja tuki noiden mittausten läpikäymiseen ja ylipäätänsä harjoittelusuunnitteluun, mutta sitten kuitenkin mahdollisuus ottaa niitä seurantahetkiä myös omatoimisesti siinä välissä, että oikein hyvän kuuloinen raikas lähestymistapa. Ja sittenhän heillä, olitko sanomassa? Jatka vaan loppuun. Joo, no niin, meinasin sanoa, että sitten on myös tosiaan tämä aloittelijoille suunnattu peruskurssi, mitä he järjestää useamman kerran vuodessa, niin siihen sisältyy kanssa tämä lähtötasomittaus, ja tuosta aiemmin jo puhuttiinkin, että toi on kanssa hyvä lähtökohta siihen, että se tulee jo siitä jokaiselle asiakkaalle tutuksi, se InBody-mittaus, tietää mistä on kyse ja madaltaa kynnystä sitten tosiaan tekemään jatkossa joko niitä kertamittauksia tai hommaamaan sen vuosijäsenyyden myös tuohon InBody-mittaukseen. Kyllä. Ja toi mittaus sopii aika hyvin sille ominaisuuksiltaan tämmöiseen käyttötapaan, koska jos mietitään sitä, mistä ne kulut muodostuu, niin ne on lähinnä kiinteitä kuluja, että onko se mittalaiteresurssi käytettävissä. Ja sitten tietysti merkittävä
kustannushan siinä on se työaika, että mitä käytetään yhteen mittaukseen. Ja tuossa on minusta hyvä esimerkki siitä, että se voidaan optimoida sillä, että ihan jokaisessa mittauksessa ei tarvitse olla sen ammattilaisen kalenterissa varausta tälle, mutta niitä voidaan kuitenkin siellä tehdä ja tehdäänkin aina kun se tilanne puoltaa sitä. Että noita voi tosiaan tuolle yhdistellä noita käyttötapoja ja hakea sitä parasta mallia siihen omaan toimintaan. Kyllä. No sitten tuossa vähän aikaa sitten päätettiin Toukon kanssa, että nyt kun meillä on tämä vuoden pimein kuukausi käsillä, niin tämä kaipaa vähän piristystä ja päätettiin laittaa tämmöinen kampanja pystyyn tuosta InBody 270S:stä. Eli se on tämä meidän kevyin laitemalli, sopii hyvin tuommoiseen liikkuvaan työhön, että sen pystyy ottamaan helposti mukaan tuonne keikoille ja asiakaskäynneille. Ja tähän on nyt tuossa marraskuun aikana erikoistarjous saatavilla, eli semmoinen 700 € alennus lähtee siihen laitteeseen, jos tuossa marraskuun aikana laitteen päättää hankkia. Haluttiin laittaa tämmöinen melko pitkä kuitenkin tuo aika, että ehtii harkita asiaa ja ehditään yhdessä myös suunnitella sitä käyttötapaa, että ei lähdetä liian hätiköidysti liikkeelle, mutta tuntuva etu, jos pystyy marraskuussa etenemään. Niin ja tosiaan tuolta verkkosivuilta, kun jättää inbody.fi kautta tarjouspyyntö, sieltä kun pyytää tarjouksen tuosta, niin saa yksityiskohdat tuosta tarjouksesta toimitussisältöineen ja ehtoineen. Vuoden paras aika hankkia tuo kyseinen laitemalli, että on poikkeuksellisen hyvä kampanja, kannattaa hyödyntää, jos sattuu olemaan omakohtaisesti ajankohtainen. Joo, ja toi 270, niin niitähän jonkun verran menee tuonne meidän nykyisille asiakkaille, joilla voi olla siellä kiinteässä toimipaikassa tämmöinen esimerkiksi 770 ja rempi laite, mutta sitten huomataan, että no voisi tuolla keikoilla niin olla kätevä tuommoinen lisälaite, mikä on kevyt ja nopea. Että se on ollut ihan myös semmoinen merkittävä käyttäjäryhmä tuolle kyseiselle laitteelle. No sitten tulevista webinaareista, niin meillä on tarkoitus näitä pitää tässä säännöllisin väliajoin, vähän eri kulmilla aina. Ja meillä on suunnitelmissa, että tuossa joulukuun alussa juteltaisiin noista mittauspisteistä vähän tarkemmin, että minkälaisia asioita liittyy siihen suunnitteluun ja käyttötapoihin, näihin hybridimalleihin, itsepalveluun, ohjattuihin mittauksiin, niiden kaikkien yhdistelemiseen. Ja siihen näyttävyyteen, että miten saadaan oikeasti visuaalisesti hieno ja tyylikäs ja kutsuva mittauspiste aikaiseksi. Että se on sellainen, missä oman kokemuksen mukaan niin on paljon tekemisen varaa ja meillä on siihen hyviä ideoita, mitä pystytään ja mielellään jaetaan eteenpäin, ketkä mittauspistettä suunnittelevat. Joo. Ja tuolta voi ilmoittautua tosiaan verkkosivujen kautta myös noihin tuleviin webinaareihin, niin toivottavasti nähdään sielläkin sitten. Nyt oikeastaan tässä vaiheessa niin me voitaisiin käydä, jos teillä on herännyt kysymyksiä aiheeseen, niin niitä tässä vaiheessa. Ei ole tuossa esityksen aikana ei ole tuonne keskusteluikkunaan tullut, niin joo, sinne voi vielä hetkeä ja kirjoittaa, jos on jotain mielessä, niin otetaan tästä käsittelyyn ja muutenkin, niin kohta näkyy meidän yhteystiedot, niin saa toki jäljestäpäinkin laittaa viestiä tai soitella, niin käydään mielellään
halutessa ihan tapauskohtaisesti sitten läpi mahdollisia mietteitä. Joo. Ja no haluaisitko Touko kertoa vielä tuosta, mitä meillä yleensä etenee noi asiat, kun kiinnostutaan InBody-mittauksista ja mietitään, että voisiko se olla hyvä lisää sinne käyttöön, niin Joo, tyypillisesti niin pidetään etäpalaveri, se on semmoinen kartoituskeskustelu, että siinä käydään vähän läpi niitä tarpeita ja ajatuksia ja lähtötilannetta siihen mahdolliseen kehon koostumusmittauksen tarjontaan ja esitellään tarkemmin näitä tuotteita, minkälaisia malleja on, mitkä niiden keskeiset erot on ja sitten tämmöisen kartoituskeskustelun pohjalta niin muodostetaan sitten yhteinen käsitys, että onko sille InBodylle ensinnäkin tarvetta ja jos sille tarve on olemassa, niin sitten tehdään tarjous sellaisesta ratkaisusta, mikä parhaiten sitä aiottua käyttötarkoitusta palvelee, niin sillä päästään hyvin sitten asioissa eteenpäin. Ja hankintatavat, tämmöiset asiat toki myös siinä käsitellään, että pääasiassahan meillä menee liisarilla tai suoralla ostolla nämä laitteet. Viisinkin on hyvin suosittu vaihtoehto ollut. kyllä. Ja jos ei ole kokemuksia noista InBody-laitteiden käytöstä, että ei ole päässyt siinä mittarilla olemaan, niin pyritään järjestämään se myös sitten, että saa sen oman kokemuksen siitä mittauksesta, että se on usein tärkeää, että löytyy semmoinen oma kokemus mittauksesta ja sitä kautta se myös se luotto usein syntyy tuohon mittariin, kun tunnistaa itsensä sieltä mittaustuloksista ja näkee, miten se toimii ja miten helppoa se käyttö on sitten käytännössä. Kyllä. Mielellään tullaan paikankin päälle laitteen kanssa ja voidaan pitää joku tämmöinen pieni demotapahtuma, että saa käsityksen siitä, että miten homma toimii, jos on tosiaan entuudesta vähän vierasta InBodyä tai haluaa muuten tällaisen lähestymisen, niin se on aina paras, kun pääsee kasvotusten tapaamaan. Kyllä. Ja tässä vaiheessa niin kiitos ajasta. Oli kiva, kun löysitte hetken tälle aiheelle ja nähdään tuolla seuraavassa webinaarissa. Joo, kiitoksia minunkin puolesta ja oikein mukavaa päivän jatkoa.